Mitä kielelliset oikeudet ovat ja kenelle ne kuuluvat? Kielelliset oikeudet ovat perusoikeuksia. Suomen perustuslain mukaan Suomi ja Ruotsi ovat maamme kansalliskielet. Jokaisella on viranomaisen kanssa asioidessaan oikeus käyttää omaa kieltään, joko Suomea tai Ruotsia, sekä saada tarvittavat asiakirjat tällä kielellä. Julkisen vallan on myös huolehdittava maan suomen ja ruotsinkielisen väestön sivistyksellisistä ja yhteiskunnallisista tarpeista samanlaisten perusteiden mukaan. Perustuslain mukaan saamelaisilla alkuperäiskansana sekä romaneilla ja muilla ryhmillä on oikeus ylläpitää ja kehittää omaa kieltään ja kulttuuriaan. Viittomakieltä käyttävien sekä vammaisuuden vuoksi tulkitsemis- ja käännösapua tarvitsevien oikeudet turvataan lailla. Kielellisten oikeuksien toteutuminen on edellytys muiden oikeuksien toteutumiselle. Kielilaissa 423-2003 säädetään suomen ja ruotsin kielisten oikeudesta käyttää omaa kieltään viranomaisissa. Saamen kielilaissa 1086-2003 säädetään oikeudesta käyttää saamen kieltä viranomaisissa. Viittomakielilain 359 kautta 2015 mukaan viranomaisen on edistettävä viittomakieltä käyttävän mahdollisuuksia käyttää omaa kieltään ja saada tietoa omalla kielellään. Näiden lisäksi kielillisistä oikeuksista säädetään useissa eri laeissa. Jokaisella on yksi rekisteröity äidinkieli. Äidinkieli. Väestötietojärjestelmään tallennetaan henkilön ilmoittama äidinkieli. Viranomaisen on oma-aloitteisesti selvitettävä, mikä on henkilön rekisteröity äidinkieli. Viranomainen tarvitsee tämän tiedon, jotta voi esimerkiksi olla yhteydessä henkilöön ja lähettää tätä koskevia päätöksiä sekä muita viranomaisasiakirjoja. Jokainen kuitenkin valitsee itse, käyttääkö Suomea vai Ruotsia asioidessaan kaksikielisessä viranomaisessa. Asiointikieli. Jos henkilön väestötietojärjestelmään rekisteröity äidinkieli on muu kuin Suomi tai Ruotsi, hän voi ilmoittaa asiointikielekseen Suomen tai Ruotsin väestötietojärjestelmään. Muun maan kansalaisella on samat oikeudet kuin Suomen kansalaisella käyttää Suomea tai Ruotsia asioidessaan viranomaisissa.